Erokrokultelen tässä, moi. Päivitys. En ole tehnyt videota varmaan taas vuoteen. Se on hauskaa, kun mä aina selitän, että nyt mä alan tekee kaikkia juttuja. Ja sitten yhtäkkiä tässä mä oon. Enkä tee vuoden mitään. No, en sitä tehnytkään vuoteen mitään. Itse asiassa mä tein kyllä paljon kaikkea muuta, mutta en tehnyt YouTube-videoita enää ollenkaan. Tiedän mitä siinä kävi. Päätti sille vaan vähän. Rupes tökkiä koko asia. Mun nyt mä oon kattonut tässä viime aikoina, että pitäis vaan jatkaa sitä Secret of Mana-videoa. Ja on tietokonekin joutunut laittaa uusiksi, mutta ei se mitään. Itse asiassa on ihan sama tietokone, mutta mä oon joutunut laittaa muutama tieto sinne uusiksi. Mutta mä oon alkanut tekemään Twitchiä. Mulla on ollut Twitch-tunnus varmaan useita vuosia, mutta mä rupesin vasta keskittyä Twitchiin vasta viime vuonna. Viime vuoden puolella mä huomasin, että rupesin oikeasti kiinnostumaan siihen, koska mä huomasin, että mulla on oikeasti kaikki pelikonsolit. Ja mulla on siis kaikki, mulla on Pleikkaa 1, 2, 3, 4, mulla on vanhan 8-bittinen, mulla on Super Nintendo, mulla on 64, mulla on Cube, mulla on Wii U ja Switchi, mulla on... Kyllä näitä löytyy mulla. Siis mulla on jopa Xbox originaali ja 360, mutta Xbox One mulla ei ole. Ja nyt pitäisi Serieskin hankkia jossain vaiheessa. En mä niitä Xboxia sinänsä tarvi hankkia, koska Pleikkaa on aina ollut se mun konsoli noihin valtavirrapeleihin. Mut tästä ollaan. Mulla on siis Twitchi ja mä laitan mun Twitchi ton tilini tohon alle, niin että löydätte sinne menkää seuraamaan, please. Ja siellä mä oon tehnyt videoita, on ehtinyt jo tehnyt videoita Arkhamista ja kaikkea, Arkhan peleistä ja parista muusta tietokonepohjalta, Age of Empires pelejä ja kaikkea tämmöstä. Ja jossain vaiheessa mun pitäis tehdä Batman, niin kyllä mun pitäis tehdä Batmanistakin myös niitä videoita kans. Kai mä voisin toiset videot tehdä äkkiä. Twitch on se, missä mä vähän pelaan koko ajan. En oo enää jaksanut edes. Se on video tulee ja menee ja mun pitäis päättää, mitä niistä mä pidän niin, että niitä voi katsoa useimmiten. Mutta ei mitään tarvi siellä. Mut menkää Twitchiin kattoo, niin siellä mä teen tätä koko ajan. Ja en mä tässä muuta. Piti vaan kertoa, että päivityksiä. Et siihen mennessä. Sikataan lisää myöhemmin. Heittäkää kaikkia kysymyksiä kommentteihin. Tehkää näin spämmäkää mua, please. Niin, että mulla on jotain tekemistä. Noniin. Mennään kyllä kohta Secret of Manan parissa. Moi.